Hei kaikki ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Tää video tuli nyt aikaisen spontaanisti ja odottamatta minullekin, koska yksi meidän yhteistyökumppaneista halusi lähettää meille paketin arvioitavaksi. Salakirjat on historiaan, kansanperinteeseen ja henkisyyteen erikoistunut suomalainen kustantamo. Musta on aina ilo tukea kanssa yrittäjiä ja mä jännityksellä odotan, että mitä täältä löytyy. Tän vahingossakaan leikkaa tuota sisältöä. Täällä on vaikka mitä. Ihan ensimmäiseksi minä sain kansanperinnekalenterin. Täällä on tietoa kaikista näissä. Ihanaa tää taide. Maaliskuu. Nyt ollaan tässä huhtikuussa, niin siinä on tommonen. Täällä on just, että väkevänä vallitsi pääsiäinen, korpea ja korpikyliä. Salaperäiset henget lähestyivät ja olivat liikkeellä kristikansan asunnoilla. Oli vaeltamassa naukkoja semmoisia, pääsiäisvierhaita ja pääsiäisämmiä. Ne kulkivat salaa pitkin korpimaita, niitä kuultiin, joskus jotakin nähtiinkin. Palmusunnuntai, pääsiäislauantai. Täällä on tosi kattavasti tietoa tälleen. Ehkä vähän pakanallisesta näkökulmasta. Kesäkuu. Tosi kiva. En odottanut, mutta kiva. Sitten täällä on tällainen salakirjojen tuotelehti. Täällä on kaikkia tuotteita, mitä täältä löytyy. Just toi kansanperinnekalenteri muun muassa. Ja jos olette kattonut sen mun 10K-noituus-spesiaalivideon, niin te tiedättekin, että mikä on Malleus Maleficarum. Ja jos teitä kiinnostaa ihmissudet, niin täällä on ihan ihmissusien kirja. Tosi mielenkiintoista. Tämmöisiä vähän niinku mainos. Ruijan suomalaisia. Läpileikkaus kveenikulttuurista. Aleister Crowley, minkä tarotkortitkin minulla on. Kalevala ja Egypti. Olivatko muinaiset egyptiläiset suomalaisia? Tämäkin on mielenkiintoista. Mutta sitten itse tämä pääjuttu painavin täällä. Aika iso kirja. Ukonpakka, kalevalalainen tarot. Ja sitten siihen sopivat tarotkortit. Ja näitä me pääsääntöisesti tässä tänään käydään läpi, tutustutaan näihin. Eli tosiaan ukonpakka, kalevalalainen tarot. Tää on suomalaisesta mytologiasta viisautensa ammentava. Ukonpakka on saanut inspiraationsa Kalevalasta, suomalaisesta kansanperinteestä, vanhoista kansantarinoista, suomalaisen mytologian tutkimuksesta, shamanismista sekä suomalaisen kirjallisuuden seuran kokoelmista. Eli täällä mahdollisesti on semmosia vanhoja loitsurunojakin. Pakan on kuvittanut pakan tekijä Susanna Salo yhdessä Laura Kautovaaran kanssa. Ja sitten on tosiaan tämä opaskirja, jossa on kattavat selitykset jokaisesta 78 kortista ja erilaisista käyttötavoista. Korttien selitykset sisältävät runsaasti aitoa ja alkuperäistä vanhan kansan viisautta ja tarinoita, joille Susanna Salo on laatinut tulkinnat. Avataan nämä kortit kohta ja tutustutaan niihin vähän tarkemmin. Mä nyt vähän tätä kirjaa vielä tässä
Tosiaan siis hyvin kattava. Siis varmaan kattavin tulkintakirja, mihin mä oon ikinä aikaisemmin törmännyt. Ja tosiaan salakirjat on tän kustantanut ja Susanna Salo, iso hatun nosto ja kissanloikka tälle työlle. Kuulin, että tämä Ukonpakka olisi nyt myös käännetty englannin kielelle ja mahdollisesti tulevaisuudessa muillekin kielille. Tosi hieno juttu. Se on tosi hienoa, että meidän katoavaa kansanperinnettä viedään eteenpäin ja pidetään yllä. Eli tässä kirjassa on esitelty kattavasti suuri joukko myyttisiä olentoja, luonnonhenkiä, Kalevalan tapahtumia ja hahmoja sekä vanhaa suomalaisen mytologian mukaista maailmankuvaa. Ja tämä Ukonpakka seuraa myös tätä perinteistä 78 kortin järjestelmää, mitä sinä et nyt noudata. Teidän on hyvä tietää, että tämä Ukonpakka poikkeaa kaikista muista tarotkorteista siten, että nämä kortit sisältää tätä suomalaista vanhaa kansanperinnettä ja esi-isien viisautta. Ja tosiaan tässä tulkintakirjassa on kattavat selitykset jokaiselle 78 kortille ja on ohjeet korttien käyttöön, eli näiltä näkymin voisi sopia myös ihan ensikertalaisillekin. Ja vaikka tämä kirja onkin nyt opas näiden korttien käyttöön, niin tämä on myös itsessään kattava esitys suomalaisen mytologian olennoista. Ja mähän en tietenkään voi tätä koko kirjaa tässä lukea, ja meillä ei aika riittäisi siihen. Täällä sisäkannessa vähän pääsee jo kurkistamaan näihin kortteihin. Värikästä on. Tässä on hauska yksityiskohta, tämä teksti, se on tommonen vähän ehkä kohokuviointipainatus. Näin pikkutarkkana ihmisenä kiinnitin tämmöiseenkin heti huomiota. Ja tää tuntuu, että on laadukkaasti kyllä nidottu, sidottu, painettu. Paperikin tuntuu tämmöiseltä. Mä tykkään vanhojen kirjojen tuoksusta. Kyllä tääkin tuoksuu ihan hyvältä. Mutta tää paperi tuntuu hyvältä, teksti on hyvän kokosta, selvä, selkeästi luettavaa. Eli täältä löytyy taroteille tunnusomaisesti iso arkana ja pieni arkana, jota on sitten vähän elementeiltään jaoteltu. Tulenväki, vedenväki, ilmanväki, maanväki. Sitten täällä on esipuhe. Kattavasti on kuvituksesta ja elementeistä tietoa. Sitten täällä on myös, jos nyt teitä tosiaan kiinnostaa loitsut ja suomalainen perinnetaikuus, niin mä laitan tämän myös videon kuvauslaatikkoon, eli Suomalaisen kirjallisuuden seuran perinteen ja nykykulttuurin tutkimuksen arkiston aineistot. Ne on siis kaikki luettavissa ja löydettävissä netistä. Ja tosiaan sieltä on otettu materiaalia jo näihin kortteihin ja tulkintoihin. Sitten tässä ohjeistetaan erilaisten korttikuvioiden käyttöön. Täällä on tämmönen tähtikuvio. Tähän en ole aikaisemmin törmännyt. Mutta se kanssa tapa etsiä ratkaisua kysymykseesi tai selvittää tilanne. No, kelttiläinen risti on klassinen, kurkiaura, ehkä vähän uudelleen nimetty. Sitten on jo iso arkana ja maailman synty kortti, jos olette Kalevalaa lukenut. Luen ihan lyhkäisesti tästä, että tuo sotka sorea lintu, liiteleikse laateleikse, keksi polven veen emosen, sinerväisellä selällä, luuli heinämättähäksi, tuoreheksi, turpeheksi, lentelevi, liitelevi, päähän polven laskeuvi, siihen laativi pesänsä, muni kultaiset munansa, 6 kultaista munoa, rautamunan 7. Jos haluatte itsellenne tarotkortit ja
tukea suomalaista yrittäjyyttä ja ylläpitää meidän katoavaa kansanperinnettä, niin ne kaikki yhdistyy aika mahtavasti tässä opuksessa. Täällä on siis niinku ihan lukemattoman paljon tätä tietoa. Menee jo melkein yleissivistyksen puolelle. Tietää muutamat näistä. Lähdekirjallisuutta on aikaisen paljon, eli todella on kyllä aihetta tutkittu. Mut joo, tää on jämäkkä opus. Kannet on vahvat, tukevat. Ja kyllä tää ihan selvästi ulkoasultaan ja graafisuudeltaan jo heti tässä vaiheessa poikkeaa kaikista noista muista. Tietysti siihen nyt vaikuttaa sekin, koska tää on tätä uniikkia suomalaista kansanperinnettä. Ainakin tässä vaiheessa vaikuttaa tosi hyvältä. Täytyy tuossa nyt noihin kortteihin tutustua seuraavaksi ja sitä kautta katsoa, miten käytännössä nämä opastukset ja tulkinnat toimii. Iso hatunnosto tästä työstä, mitä on tehty. Tosi hienoa. Arvostan. Sitten päästään näihin kortteihin. Niillä on tämmönen oma säilytysrasia. Ja nämä on tässä ihan avaamattomina. Te olette nyt minun. Ui. Heti lähti liikkeelle. Okei, tässä on nyt ensin tää takakansi. Mä en oo ihan varma. Näyttäisi, että tässä olisi jotain maljoja, mutta ehkä tää selkenee tossa vähän myöhemmin, että mitä tämä kuviointi esittää. Nyt en ole ihan varma. Mutta taustapuolihan näyttää siis tällaiselta maanläheiseltä. Kun mä nyt tunnustelen näitä, nämä on aika liukkaat ja hyvin niinku ohkaisen tuntuiset. Ja nyt kun lähdetään näitä katsomaan läpi, nämä on kivasti heti järjestyksessä, eli lähdetään tästä maailman synnystä niin kuin Kalevalassakin. Sitten täällä on Seppo Ilmarinen ja Lemminkäisen äiti, Louhi, Väinämöinen, mikä varmaan kaikille tuttu, ja shamaani hienosti. Shamaanille tunnusomaisessa suojavaatetuksessaan. Pohjolan häät, ja täällä tunnistan heti tämän symbolin, mikä itsellänikin on tatuoituna. Lemminkään, täällä on paljon tuttuja hahmoja. Sampo, kilpakosinta aiheena, kilpalaulanta, Tuonelan tyttö, mikä oli tuossa kirjan kannessa vähän isompana, Pohjolan neito, Suuritammi, Pohjantähti, Pohjolan portit, eli siis näissä korteissa nyt itsessään on sitten tätä kalevalalaisuutta paljon mukana. Maailmanpuu. Ja sit selvästi kun nyt mennään vähän ensimmäiseen elementtiin, nämä on kaikki tämmöisiä hyvin liekehtiviä ja selkeästi erottuvia. Ja täällä on myös ihan tuli tuollaisen alkemisenakin symbolina, mikä on hauska yksityiskohta. Suden morsian, toi on ihan kaunis kortti. Löylyn henki, saunakulttuuriakin löytyy. Veden elementtiin kun päästiin, niin täältä tulee heti Vellamo, mistä oli puhetta siinä merenneitovideossa. Vetehinen ja Aino ja... Tää taitaa olla... Joo, eli Ukon vakka on tämä taustakuviointi. Niin, mutta siis tämä kuvitus, niin tämähän on hyvin persoonallinen. Tässä näkyy selvästi tämä taiteilijan oma visio ja kädenjälki ja tunnelma. Ja näistä kyllä hyvin voimakkaasti välittyy tämä suomalainen kansanperinne ja Kalevala. Ja jokaisessa kortissa on hyvin paljon tämmöistä pientä
symboliikkaa ja tietoa piilotettuna, ja jos sitä ei itse tiedä tai ei ole perehtynyt Kalevalaan tai tähän meidän katoavaan kulttuuriin, niin mä lämpimästi kyllä suosittelen, että jos nämä kortit hankitte, niin hankitte myös tämän tulkintakirjan. Tässä vaiheessa, jos mäkin intuitiivisesti lähden näitä tulkitseen, niin varmasti jäisi paljon sitä oleellista tietoa kertomatta. Eli kyllä kannattaa todella alkuvaiheessa käyttää tätä tulkintaopaskirjaa apuna. Eli jälleen kerran voin todeta, että mitä enemmän teillä on tietoa ja kokemusta taustalla, niin sitä helpompi näitäkin kortteja on tulkita. Joo, tehdään tähän loppuun nyt vielä lyhyt koetulkinta, niin pääsee vähän käytäntöön kiinni näiden korttien kanssa. Aina ensimmäisellä kerralla, kun kortit ottaa käyttöön, niin on hyvä, että nämä sekoitetaan kattavasti ja tarkasti sekaisin. Samaan aikaan nämä myös vähän niin kuin merkkaantuu omaksi. Näihin jää sitä sun omaa energiaa. Jokaisellahan on myös ihan oma tyyli sekoittaa, joten älkää ottako paineita. Otetaan hänet siihen jo mukaan, jotain hän haluaa kertoa. Teen vielä tälleen. Hyvin onnistuu näillä, kun nämä on näin ohkaset. Kaikilla korteilla toi temppu ei onnistu. Joo, sieltä tosiaan hypähti jo Pohjolan neito. Mä tämän kortin tulkitsen itselleni nyt vähän semmosena, mitä minun on tällä hetkellä hyvä tietää, mutta mä voisin ottaa vaikka tämmösen pääsiäisteeman, kun pääsiäinen on nyt tässä ihan just tulossa, että nyt pääsiäiseen liittyvä. Jaha, tulta tulee. Panu. Tämä on mulle vähän nyt, ei heti kellot soi, että kukas nyt on kyseessä, mutta onneksi meillä on tämä tulkintakirja, niin täältä löytyy vastaukset nyt näihin. Katsotaan nyt ensin tätä Pohjolan neitoa. Vaikuttaisi, että tuossa oli toi Panu, otetaan se talteen. Eli tää edustaa siis tämä Pohjolan neito nyt taidon kortti, ja sehän on hyvin tämmöinen alkemistinen ja vastakohtien yhdistymistä, kyvyt ja lahjat, uusien taitojen omaksuminen, tasapaino, sisäinen muutos. Joo, mä muistan muista pakoista tän. Tää on hyvin luodaan uutta, uudistutaan, käytetään vastakohtaisia aineksia ja niistä syntyy sitten se uusi. Ja tässä on ihan Kalevalastakin tätä tarinaa, miten tämä Pohjolan neito ja Väinämöinen kohtaa. Ja tietysti Väinämöinen on heti kosimassa. Kuten näette, niin siis tekstiä tähänkin korttiin on nyt siis 3 sivua. Mä en tätä tarinaa nyt tämän enempää, täällä on päätelmät ja kattava tämän päätelmät ja tulkintakin. Eli kortti viittaa uuden oppimiseen ja jo opittujen taitojen hyödyntämiseen. Sinulla on hyvät mahdollisuudet suoriutua vaikeistakin tehtävistä ja tilanteista. Havittelemasi palkinto ei kuitenkaan välttämättä tipahda syliisi opittuasi uusia taitoja, vaan uudet taidot itsessään ovat se arvokas palkinto, jonka nyt tarvitset. Väinämöinenkin kehittyi taitavammaksi tietäjäksi tämän Pohjolan neidon haasteiden ansiosta. Ja kaikki ei aina mene elämässä niin kuin toivotaan, mutta lopulta me huomataan, että just niiden haasteiden kautta ollaankin opittu tosi arvokkaita asioita. Joo, tää oli ihan kaunis päätelmä ja tulkinta tästä kortista. Täällä on vielä sitten vähän niin kuin ehdotuksena ja kehoituksena, että
Luovat voimat yhteyteen maan energioiden kanssa. Käytä kykyjäsi viisaasti ja tartu pelotta haastaviinkin tehtäviin. Epäonnistuminen on tärkeä osa elämää, eikä sitä kannata pelätä. Ja arvokkaimmat oppitunnet tulevat usein kantapään kautta. Ihan viisasta ja kattavaa tekstiä. Ja tää on todella kaunis kortti. Tykkään tästä kyllä. Syvennyn tuohon paremmalla ajalla vielä tarkemmin. Mikäs tää Panu nytten on? Täältä kun luetaan tätä mytologiaa hänestä, niin selviää, että Panu on auringon poika. Ja auringottaren tekemä, alla ahojen asuja, liejessä lepää eliä. Mutta hyvin voimakas, siis tämmönen aurinkoa kuvaava kortti. Ja täälläkin on tätä tulkintaa, niin kuin 1, 2, 3, melkein 4 sivua. Et luettavaa ja perehdyttävää on paljon, mutta avainsanat tälle Panu-kortille on, että väkevämpi kuin 100 haltijaa, intohimo, luovuus, elämänvoima, harkinta, puhdistautuminen ja voimakas tahto. Eli pääsiäinen ilmeisesti on tämmöinen hyvin energiaa tuova juhla nyt tänä vuonna. Sitten tässä puhutaan yleensä tulesta, miten sitä on käytetty ihan niin kuin suojana ja lämpönä. Henkisessä mielessä tuli kuvastaa ihmisen sisäistä tulta, ideoita ja luovuutta tai puhdistava elementti. Ja tämän suomalaisen tulenhaltijan nimi oli Panu, eli siis tulenhaltijasta on nyt kyse. Ja hän on tosiaan auringon poika. Kun tuli poltti ihmistä, palohaavoja parannettiin loitsimalla. Ensin Panua moitittiin sen pahasta teosta ihmistä vastaan. Hyi Panu, sinä olet tuhma, poltit. Ja tämän jälkeen valkea karkoitettiin ihmisestä manaamalla se emonsa auringon luokse. Ja tämä manaaminen tapahtui siis ilmeisesti tulen vastavoimia käyttäen, eli jäätä, vettä ja kylmyyttä hyödyntäen. Joo, täällä on siis todella paljon tätä taustatietoa. Siitä mä oon kyllä yllättynyt ja positiivisesti, koska aina on ilo oppia uutta ja sivistää ja valistaa itseään. Joo, mutta siis todella mielenkiintoinen kirja ja melkein jo ihan pelkästään tämän monipuolisuuden ansiosta voin kyllä lämpimästi suositella. Eli jos kaipaatte monipuolisuutta teidän tarotkorttikokoelmaan, niin tässä on erittäin hyvä täydennys. Todella näkee, miten paljon aikaa ja vaivaa on käytetty sekä näiden korttien että tämän tulkinta-opaskirjan tekemiseen. Ja mä en kyllä ihan suoraan odottanut, että tämä on näin kattava. Ja edelleen kyllä todella suuri hatunnosto tälle Susanna Salolle ja myös Salakirjat Kustantamolle, kun te olette lähtenyt tätä projektia tekemään. Mä toivon, että tämä lähtisi entistä enemmän leviämään tonne maailmalle. Edustetaan meidän kulttuuria ja meidän kansanperinnettä, mikä on hyvin omanlaisensa. Jos Salakirjat Kustantamo ei ole teille ennestään tuttu, niin suosittelen lämpimästi, että käytte tutustumassa heidän sivuihinsa. Mä laitan tonne videon kuvauslaatikkoon linkit, niin pääsette helposti suoraan sinne. Kiitos, että katsoitte tämänkertaisen videon loppuun. Muistakaa peukuttaa ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Olette edelleenkin lämpimästi tervetulleita meidän uusille kotisivuille ja käykää lukemassa uusin blogikirjoitus, mikä koski voimaeläimiä. Jos teillä heräsi kysyttävää, niin kommentoikaa ihmeessä ja jakakaa muutenkin mielipiteet näistä korteista, mitä näitte tässä videossa. Ihanaa kevättä kaikille ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!